Mennään katsomaan violettia lehmää, jos löydettäisiin tämä reitin varrella. Realistia, juu. Lataa, lataa, lataa. Linnut ne laulelee niin iloiset, että tässä on meidän setra, josta en tykkää yhtään. Hätä pysäytin. Ja päävirtaa ei ole, mutta tuo saa leikkiä sitä. Nyt jos tää olisi oikee linjautu. No, miksei se liiku? Nyt liikkuu. Hätävilku päälle, linjakilpi päälle. Laitetaan nämä kaikki muutkin. Siinä oli ilmastointi, wifi. Matkustajamonitorit kivasti laskeutuvat sieltä noin. Hetkinen, liittyykö tää jotenkin? Pistorasioihin päälle. Keittiö päälle. Keittiö, näissä mitään keittiö. Vessa. Restroom. Lepohuone. Meillä on kyllä aurinkoista, mutta pistetään nyt valo. Ups. Valot päälle noin. Siis jos tää olisi oikein, niin me tehtäis tää homma niin, että meillä olisi täällä rengasnuija, mutta ei ole, eikä missään muuallakaan. Mutta jos olisi, niin se otettaisiin sitten, kopautettaisiin tosta eturengasta kop kop. Sitten olisi takarenkaat, siellä on pari pyörät niinku kop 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 kop. Aha, täällä on monta. Sitten mentäis katto konehuoneeseen, kun öljyä, jäädytinestettä, hihnat kireellä YMYM. Valot on päällä sen takia, että nyt nähdään tästä, että ne toimii. Joo. Ja yritetään olla putoamatti tonne monttuun sitten. Koputetaan nämä renkaat. Kop, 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 kop. Siin kylkivalot palaa näköjään. Joo. Eturengas, kop, kop. Vilkku toimii. Täällä on valot päällä, toimii. Linjakyltti ok. Sitten viedään rengasnuja tänne. Luukku kiinni. Kiivetään takaisin autoon. Ovi kiinni. Hätävilkut pois. Digipiirturikortti on tietysti lyöty jo aikaa sitten tonne. Valot. Oho, väärä nappula. Noin, nyt se sammutti tonkin. Noin. Kone käymään. Rahastuslaite auki. Rekisteröidytään sinne tai kirjaudutaan. Reitti. Onko tämä nyt Sint vai Sankt Bolten ja Wien? 10 matkustajaa on ostanut lipun. Olemme valmiita. Painetaan jarrua. Automaatti D:lle. Käsijarru pois. Sitten lähdetään. No. Tää on just tätä mä inhoon setrassa yli kaiken.
takapyörät vähän rotvalle reunalle, mutta ei se mitään. Täällä on katuvalot, pistetään no sitten ajovalot päälle vähäksi aikaa. Asiaa ihmettelen näissä velissä olevissa linja-autoissa. Minkä takia siellä jarruun painettaessa syntyy kojetauluun merkkivalo? Eikö kuljettaja nyt tiedä, milloin hän painaa jarrua? Mannissa tai sanotaanko MANS-merkkisessä on punainen merkkivalo ja tässä on tuommoinen epämääräisen hailee merkkivalo. Valo yhtä kaikki. Katsokaapas nyt tässä kohtaa. Syttyy, painaa jarru ja kun ottaa jalan pois jarrulta, niin sammuu. Tätä mä en oikein ymmärrä. Mä mennään kattoo, ketäs kaikkia täällä on. Hallo, das geht, bitte schön. Danke schön. Juu, mä olen oikein ystävällinen tänään. Mein Zeit. Hier, mein Ticket. Dankeschön. Kelpaa. Onko täällä nahkahousut ja nahkatoppi? Moin. Fahren Sie in meine Richtung? Ja saattaisin mä sun suuntaan mennäkin tänään. Guten Tag, das Ticket. Bitteschön. Dankeschön. Mahlzeit, mein Ticket. Mahlzeit. Mun tulee nyt jotenkin ruoka mieleen. Kai se sitten on joku tervehdys. Salut. Fahren Sie in meine Richtung? Joo. Ei tää nyt kai niin viileitä. Nyt en kuule me tonne. Hello. No no. Hello, here is mein ticket. Hello, hello. Danke sehr. Hello, here is mein ticket. Vielen Dank. Joo. Hello, here, mein ticket. Danke. Ei pelästynyt vaikka tuli selä. Siellä... No, hiljaa hiipiä selän kohta. Servus, das ticket, bitte schön. Servus. Ollaan Itävallassa. Eikö servus on saksalainen ilmaisu? No, Saksahan täällä puhutaan. Sitten käytetään aikakonetta, mennään eteenpäin. Vau. Wow. Kerrotaan keskuksella, että matka alkoi, vaikka se ihan just on alkanut. Ovi kiinni. Tarttis kuulutus hoito. Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Hallo, wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet? Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei. Unser Team hat mitään ei tavallaan uns Nachrichten. Sollte alle Reunion voi. Kein Problem. Viele unserer ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet. So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen. Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten. Auf flixbus.de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit. Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern. Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den Fragebogen, den wir euch per E-Mail zuschicken. Wir danken für eure Aufmerksamkeit und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus. Hello and welcome to Flixbus.
We're glad to have you on board and that we can get you to your favorite destination today. Before we set off, we would like to share some information about the journey. The wearing of seatbelts is compulsory on board the bus. Therefore, please keep your seatbelt fastened throughout the entire journey. In the seat pocket in front of you, you will find our information card containing further safety instructions and details of our snacks and beverages. There is a restroom located in the rear boarding area. If you would like to browse the internet free of charge, simply log on to our onboard Wi-Fi network. If your battery runs out, no problem. Many of our seats are equipped with power outlets, which are marked accordingly. If you would like to book your next journey while you're on the road, simply download our app onto your smartphone so you can take advantage of our many exclusive online discounts. For more information, simply visit flixbus.com or get in touch with us on Facebook. Of course, we're always striving to improve our service. Please use the questionnaire we send you by email to give us feedback about your journey. You can also use it to share your suggestions, ideas, and requests. We are always ready to assist. And now, we can finally set off. Thank you for listening. We hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus. No niin, se siitä kuulutuksesta. Mä tiedän, okei. Ihme tässä automallissa, että se hyytyy vaikka kuinka painaisi kaasua ja kaasua muutenkin, että se reagoi joskus hyvinkin pitkällä viiveellä. Ei siis oikein linja-auto voi käyttäytyä näin. Ei voi. Tai voi tietysti, mutta sitten siinä on vikaa mun mielestä. Ups. Tämä on oikein 80. Hieno silta, mikä liian onkin. Ihan niin kuin juna menisi jossain tunnelissa nyt, nuo rengasäänet. Me ollaan nyt jollakin tiellä, joka on näköjään sininen pohja, mutta ei tuo näytä numeroa, tuo minimappi. Sata. Ja siellä tulee levähdysalue ja aika pian sen jälkeen meillä on kiva lehmä. Siellä mennään tervehtimään lehmää. Moottoritielle ei sitten pysäköidä, että sen tiedätte. Olikohan tuolla vielä? On tai ei, mutta jätetään salto tähän. Noin, matkustajat saa jäädä tänne ihmettelemaan. Laitetaan ovi kiinni, muuten ne rupeaa valittaa, että siellä on kylmä! Mennään tästä ylitse. Mikä vika tässä kuvassa on? No se, että bussikuski juoksee ja voin kertoa, että nehän ei juokse. Tässä joutuu jo viemään tai pian hakemaan
3 kannullista kahvia ja ollaan nyt osa aidassa reikä, mennään siitä sisälle ja sitten takaisin. Täällä meillä on paljon lehmiä. Ops, olikin tuolla päin. Siinä meillä on violetti lehmä. Hei vaan sullekin. Myy. Tapu, tapu. Mikähän tämä tarkoitus täällä? Se on vissiin liittyy jotenkin siihen Milka-merkkiseen suklaaseen, jota täällä päin maailmaa kuulema teherähä. Milka-suklaa kyllä ihan hyvä. Kaveri on sitä joskus tuonut reissuilta. Nami nami. Hetkinen, missä se reikä aidas oli? Ups. Jäädäänkö me nyt tänne? Tai se tullut liian pitkään tänne. Eiku hetki. Millä me päästään pois täältä? Seurataan aitaa, silloin se käy. Tuollahan se reikä. Noin, nyt käytiin katsomassa violettia lehmää, joka varmaan tuottaa maitoa Milkan nimiselle firmalle, joka taas tekee herkullista suklaata ehkä. Tai siis tekee suklaata, mutta tuo lehmä ehkä on siellä töissä. Ups. Tässä se rako täällä aidassa, mitä sä... Tää on kiva, kun tää... Ei pääse tästä ylitti. Ja tuo on tämmönen paikka. Siinä mielessä tää on kyllä realistinen kuljettaja. Tuo vähän laiskuja ei ne jaksa nostaa jalkoja. Auts, auts, auts. Jarrutti. Päiväkin tässä valkenee. Painetta sä. Ops, autos oikein on. Sitä saa 12 niinku yleensä. Nopeus on 100, kierrokset kohtuullisen alhaalla ilmeisesti. 8, vaine numero 8. Tässä enempää on vaihtinut. No ne mitä mä ajoin, niin se oli vaan 7 eikä ykköstä edes käytetty. Periaatteessa 6 painetta normaali käytössä. Sikäli. Kyllä tuo 8 riittänee. Tässä oli joku jäynä, kun suttullaan viini. Mikäs se nyt taas oliko? Kai se sit selviää. Siellä on tietysti jostain syystä tuo navigaattori, mistä ajamaan 8 kilometrin leikki täysin turhaan. Haavistustakaan mikä takia. Mutta
me ei noudateta sitä, vaan pidetään omaa päämme. Tässä oli joku muukin jäynä kyllä. Mikäköhän se nyt tuli? Ainakin nopeus laskee pian. 20 kilsoa. Miinus se 8, 12. Nyt olisi 10 kilometriä linja-autosemalla. Jarrutetaan se liukka. Moottoritie päättyy. Tuossa on vissiin, että taajama alkaa. Joo, tämä vissiin kai. Satasesta suoraan 50, eli kyllä Suomella säädösten mukaan toimisi. Nyt ei ollakaan Suomessa. Tossa tekisi mieli oikaista, kun ei pääse joku olla betoniporsaita. Äänestä päätellen tässä mallissa on joku automaattinen hidastin jatkuvasti päälle, jota ei saa pois päältä, tai mä en ole ainakaan löytänyt. Tunti käytetty. Ajoaika. Niin, mennään jo. Nyt tää näyttää 50 nopeusrajoitusta, mutta jos tulee tuolta toisesta suunnasta, eli talleilta, niin se näyttää 30 tässä kohtaa. Tää ei oikein loogista mun mielestä. Jaaduskin näköjään, tai on näköjään pistetty mukaan. No me nyt ollaan etuajassa, vaikka käytiin lehmiäkin kattelemassa, ei voi nyt mitään. Ja taas joku jätti matkalaukkunsa tänne. Kuka teistä jätti laukkuun sinne? Mitähän? Heti hakemaan se laukku pois. Oho! Hän pyörittelee laukkua siinä tälle. Hän on varmaan sirkuksessa töissä. Mitäs sitten? Comfort class. Jaha, näapa nyt. Mitäs täällä on? Kahvi mustana, kevyt kahvi, kafeella te, cappuccino, mokka. Mikä on ranskalainen vanilja? Kuumaa kaakaota maidonkero ja sitten vaan kuumaa kaakaota. Mitäs mä otan? Ata kaakao maidolla. Naps! Ei tullut mitään. Hävyt ja vei mun rahani. Mikähän toinen on? Oli kiinni.
saa luukkujakin luuttuu, jos joku niitä haluaa. Nää kivoja katolla. Etumainen kattoluukku. Aukei noin. Nyt se menee kiisit sama luukku takareunasta. Hieno. Nyt siellä on peräpäässä toinen luukku. Kyllä on hienoa kauan. Kuski tarvi kävellä mihinkään, kun kaiken saa edestä. Peili lämmiti ja ikkuna lämmiti. Tuulilasi lämmiti, vau. Aha. Sivuikkunakin auki. Jos tykkää. Näin, siis se ikkuna on auki. Äänikin muuttuu hiukan. Siis mikäs tämä on? Automaattinen hiukkassuodattimen puhdistus päällä pois. Kaikkea ne keksii. Se oli semmoinen matka. Jaha. Kaikki matkustajat on viety mitä piti. Joo, nämä on ihan. Ilmastointi on kovin heikolla, vaikka se on ollut päällä koko ajan. Tämä meni ok. Siis 80% ajettu tielle. Missä me 20% oltiin? Nyt ei jumara. No, ei sitä kaikkea tarvitse vissiin. No, se oli sellainen. Käytiin katsomassa lehmiä. Se siitä. Ja loput kirjeessä.